Hyvää päivää, moruseni. Lauantain päivä. Ja... Ottaa raskaa huurassa, voi vittu. No niin, nyt lähti. Joo, lauantain päivä ja... Pyykinpesukone on pyörimässä tässä. Joutavaa aikaa. Pyykinpesu. Tähän tuolle fakkaadille. Siinä on lasinäkyjä taustalla, ei saa haattaa minua yhteen. Ja... Näin ikään. Ajattelin Japan Palveluun tullut tätä myyntiin tänä tarjouksia menemme ja... Hei, nyt löytyy kyniäkin multa. Vähän tuli tilattu. Euron kappale. Löytyi www.japanpalvelut.suntuopi.com sivulta kuvaa. Sillä kuvaa galleriasta. Että näin ikään. Joo, mitä käy muuta kuuluu. Tässä naapureille ja näiden kuksikko muuta, niin on tehty lumitöitä ja lumitöitä. Yöllä oli näköjään tullut jonkun verran lunta, niin traktori oli käynyt vetämässä tuo pääväylä, niin rappus edestä otin poikkeen lumeita äskettäin. Mä oon tää pitäytti iäreen tuossa, kun tullu aihe, moikkaa.